Siinä harjoitellaan pyörittämistä. Tosi paljon kehittyy nämä nuoret koko ajan. Tuolla tehtiin erkat ja paljon pyörityksiä ja lisäkulmia ja painopisteisiin ja nyt sitten yritetään 200 heittoa. On siinä paljon parantunut tuo tekeminen. Se pitää vaan mennä niinkö nuorten kanssa taitoharjoittelun kautta niinkö. Eikä suoraan tuonne rinkiin vaan heittämään miten sattuu. Niin kuin näette, niin ei se huono ole. Tämmöistä se on se harjoittelu. Ja näitä nuoria on täällä Oulussa nyt onneksi tosi paljon. Tätä on tulla aika kuvia tyttöjä ja joku poikakin. Sitten kokeillaan moukarin kanssakin samaa. Ja ihan vaan kokeillaan, että oppiiko se sieltä tuosta tekemään. Minusta se oli hyvä.